Hei, olen Natalia Z ja tervetuloa seuraamaan Flower in the River-ohjelmaa. Tenki Mudcasten inspiraatio Simoi Mäisikaraasta tutkii vuoden 2017 Island-onnettomuutta Chicagossa ja sen pitkäaikaista vaikutusta. Eri ISS Persian Hasterways tutkimme myös muiden tämän tragedian vaikutuksen kohteeksi joutuneiden kietoutuvia kertomuksia. Kan actual member itmisen shasitutkimuksen ja säkestää imeltvet luonnolliset elementit yksiuir esilu perhehistorian tutkimuksessa. Ciao Machin Starly Govri. Tervetuloa Flower in the River podcastin jaksoon 4 ja toivon, että sinulla oli hyvä viikko ja kiitos jälleen. Kiitos, että liityit minulle tälle matkalle. Avaan tämän jakson Zeitgeist-uutisilla vain, koska se kuulostaa paljon paremmalta kuin sattumakulma. Joka todella on, mistä tässä on kyse. Antakaa minun selittää. Pari viikkoa sitten kerroin, että julkaisin podcastini Missä olet? Mainitsin Versaillesin aaveiden tarinan. Toinen podcast käsitteli samaa tarinaa lähes samaan aikaan. En tiennyt sitä mennessä. He aikoivat tehdä tämän ja minä. Ei ollut ailistustakaan, että teiksi omni. He äin todennäköisesti edes tiedä, kuka mä on. Eiks niin? Se vain tapahtui. Sama aika, sama aihe. Ja nyt tällä viikolla toinen synkronisuus, yhteensattuma, iänne, Tommy Henry, Chicago History podcastin isäntä, jota toivon kuuntelevan, jos rakastat Chicagoa. Tommy lähetti minulle linkin tarinaan teatteriyhtiöstä. Jutsnar abukan Soundling Cruises helmikuuta 2024 Jutsna. Teatteriryhmä esittelee nukketeatteriesityksen, jossa on mukana Margaret Condon, Western Electricin keskuspöytäoperaattori, jonka tarinan esittelin viimeisessä jaksossani. Vau! Joten pieni taustatarina siitä, jos olet missannut sen. Löysin sekä Margaret Condonin että Helen Rappan tarinat. Länsi Electric uutiset elokuulta 2015 pari viikkoa sitten. Mielestäni se oli mahtava tarina kahdesta naisesta, jotka tarjosivat kriittistä tukea Islandin katastrofin aikana. M-Sana at Neo Futurist Theatre Company Shaitan Chicagos valmistautui samanaikaisesti järjestämään näyttelyn nimeltä Keskuspöytä Missed Connections from the SS Eastland. Annie Sherin ja Sivanin tai Sivan Spectorin nukketeatteriesitys. Näytelmä, lainaus, esittelee suuria nukkeja, jotka edustavat keskeisiä historiallisia hahmoja. Margaret Condon, keskusneiti, joka todisti katastrofin ja vietti 34 tuntia avustaen viestinnässä, ja Leander Lacey, Sayokian Chus Machin laivan. Nyt mietit, mitä ihmettä? Eivätkö nuket olla lapsille? Se on erittäin tehokas esittää tapa. Tarinoita. Tämän tuotannon, tai ainakin tämän tuotannon Hän äänen, herättää henkilökohtaisen. sävel minulle sen lisäksi, että yhteensattumatekijä. Kamaliksa teater jureasta. Audin Mauin muitra teater jureja. Cuder in the Beast Puppet and Mask Theater Minneapolisissa sana. Modern the Paisin Match näin näkyy. Heidän Nukkejen kanssa työnsä itse matematiikka. visualinäuntiin record sound periainen raja. Heir asteksin suu mair näst häkisiin täynnä tunnetta, merkitystä. He ovat osallisena meidän. Heidät tunnetaan kuuluisasta vappuparaatistaan ja festivaalituotannoistaan. Vaikka men tunne Neotourist-teatteria Aissau, se sijaitsee Chicagossa. Se, että tämä Islandin katastrofi Puppetin näytös on loppuun myyty. pöllö kertoo sinulle jotain. Sen täytyy todella olla ihanaa ja tiuni hennehyr. Ja ainoa katumukseni on, että en ole maantieteellisesti tarpeeksi lähellä nähdäkseni tämän tuotannon, mutta laitan linkin shown muistiinpanoihin sinulle. Mä määtin täytyy pääsyä, kun päätsyt sen tämän viikon jaks. Sattuma on sanansaattaja, jonka lähettää totuus. Jacqueline Winspear ja sama on Macy Dobbs Kirkansel, kirjasarja, jonka monet ihmiset tunsivat
Siitä lähtien, kun ryhdyin tutkimaan sukupuuhistoriaa, omaa perhettäni ja muiden perheiden historiaa, hyvin harvoja poikkeuksia lukuun ottamatta, se on ollut sarja sattumia, synkronisiteetteja, serendipiteettejä, jne. Olen puhunut tästä aiemmin ja olen jakanut sen kanssasi. Sarinat Fracniret, toinen tunnettu henkilö sukututkimuspiireissä. Hank Jones, jossa hän vain kirjoittaa tuhansista näistä tarinoista, jotka sukututkijat löytävät itsestään, missä asiat vain alkavat. Äijitsen siuhetekevät tutkittua. Ennen kuin koin tämän itse, en ajatellut näitä asioita kovin paljoa. Isis ootsen, että sim asiats pertuets kontiin maada kioten. Ja mäitämpi en näkön vaikka jutstalaist ovit nonaku. Ja olkoon tämä Jacqueline Winspearin lainaus on Tusina. Waibas Meller on tapansa Oyager made code a oivalluksia polkuja, joita oli tarkoitus seurata. Kun jokin vaikuttaa sattumalta, se voi hyvinkin olla hienovarainen vihje todellisuudelta itse. Kehotetaan meitä katsomaan syvemmälle siihen, mitä ympärillämme tapahtuu tai mitä meissä tapahtuu. Pakimi ja ties haluaisin jakaa kanssani erityisen kiinnostavan luvun jätijästä tutkimuksestamme. Tämän viikon tarina. Kun jatkoin tätä, maailmanrakennusharjoitus yrittää jälleen rakentaa, millaista elämä saattaa olla ollut ihmisille Islandin katastrofin aikana ja sen jälkeen. Amen bigus sainitsuritasen militun äätsyksen. Uskon niin, että yhden aikomus voi olla erittäin voimakas, koska se tarjoaa keskittymistä. Ja aikomukseni on kerätä ja jakaa tarinoita, jotka löydän ihmisistä ja yhteisöistä eri julkaisuista tuolta aikakaudelta. Kun aloitin tämän paljon aikaisemmin marraskuussa, minä todella en skirtsit melli ussiljo trinoidesenli. Mutta olen itse asiassa järkyttynyt tarinoita, joita ei ole kerrottu tai joita on kerrottu liian vähän. Ja mä kitsen jodani päivää valo, jotsiuit skuurlas näistä ihmisistä. Juuri nyt minulla on valtava tarinoiden varasto. Mutta olen sitoutunut kudomaan ne yhteen niin paljon kuin mahdollista, antaa ihmisten todistajien kertoa omat tarinansa. Shagonsin näitse määräs toivoritsnaim aiotin elisin elechikertsai. Ne ovat vain luonnoksia. Ne eivät suinkaan ole kattavia. Nätuing sanskrar enki ja kutsui kille kaikille yölailla kuin minullekin sukeltaa syvemmälle menneisyyden vesiin. Tavoitteenani on antaa näiden historiallisten hahmojen puhua itsestään niin paljon kuin voin saada sen tapahtumaan. Ad asigeisen miini silture rakidmäisen tai list tarvittaessa öhtiitä. On sanonut, että mutavisuus vasta sanoo se inleen, että kukaan ei omista tämä tarina. Minulla on varmasti paljon perhesuhteita siihen ja huolehdin omasta perintöni. Mutta mitä tulee Islandin katastrofin kokonaistarinaan, määritellä, rajoittaa ja merkitä se ei ole mahdollista, koska kuten olen oppinut omasta sukututkimuksestani, seikkailut olet vain yhden asiakirjan päässä koko lemmikkiteorian räjähtämisestä. Se ei ole huono asia, koska palataan tuohon lainaukseen Jacqueline Winspearilta. Sadmät skatin koinme, ne kyrtyr oleviin tutjun lähetri sanansachi, jätkör engsimeis, hyngatjuan tällaisesti osallisimitiin tyyppi genealoginen tai historiallinen tutkimus. Haluamme syyden ja miesruuden toisten ihmisten ennakkoluuloja. Ja joskus se on todella haastavaa, mutta minusta tuntuu, että jos olet valmis kaivamaan ja hikoilemaan vähän, koska se ei ole helppoa, joka lopulta, jos et pääse jonkin asian koko totuuteen, saat selkeämmän kuvan siitä, mitä tapahtui ja kuka monista näistä ihmisistä oli, puhumattakaan siitä, että tämän päivän profiili on kiehtova, värikäs, monimutkainen ja hyvin kiistanalainen, joten men porsvälin kaiken sen kanssa. Tari istui oikeuslääkäristä
Eastlandin katastrofi-aikaan. Peter M. Hoffer, A.K.C. M. Hoffman, mies, jonka tehtävä kietoutui niiden menetettyjen elämien kanssa. Ne näjör krierium Syrian sog anamium palata. Jain siran sinal quiks Peter Hoffman o Weston Hodsley aishismi tällä viikolla. Kun sykänkuu, tuin näkin, kodin välttähän kunnes, hän voitti. Tapauksessa oikeuslääketieteellisen patologian raportti. Selatessani Chicagon sukututkimusseuran verkkosivustoa täydellinen kultakaivos muuten löysin tämän artikkelin vuoden 2016 Chicago Genealogist-lehdessä. Kirjoitti nainen nimeltä Ann Smith. Jäkolausi Marilyn kiinsi seikern omasta sukunsa historiasta isoisänsä kuolsaa. Anne tarkasteli perheen kirjeitä ja muita henkilökohtaisia tavaroita ja löysi erään esineen. A can inchus sheriffin magit. Annex hansuar sats. Kurkawi expersen historioid sijoist. Is hänning siur taif forstandarian sin merkin historiasta. Anäsen hollan ja was meton asens Lloyd C. Smith. Sut sautis sankrääkse. Kiitoskirje hänen isoisälleen ja hopeinen mitalitähti, jonka hän sai kuolinsyyn tutkijan toimistosta. Näytä kuva Eastlandista sen sivulla. Ja jiidollisuuden ilmaus strakkiista niuaina, joka on säästö kuolinsyyn tutkijalle. Eastlandin katastrofi, Frenner emiväis. Ansar ju lukee lausino, iku kriskuus lääkäri että Ann Smithin isoisälle. Henturin haun Eastland-onnettomuuden haastavina tunteina monet arvostetuista kansalaisistamme konkisretsivä arvokas palvelu elastiessaan Eastland-matkustajien elämiä ja auttaessaan kuolleiden hoidossa. Schernauer aukainaindentrin itemsäs. Alusta lähtien ihminen ei koskaan osallistunut jalompaan tarkoitukseen kuin elämän pidentämiseen, suojelemiseen ja suojeluun. Kensi Peer, entire Indin Sallant. Minulla ei ole tapaa korvata satoja hyviä kansalaisia, hakain malvor, Beijing kiitäksen heit säädmen pohjasta. Minä kuitenkin otan vapauden esitellä teille pienen tähden, jossa on matkustajahöyrylaiva, Eastlandin leikkaus ja Kiritas, inkain sanoo, arvostettu palvelu suoritettu. Toivon, että hyväksyt tämän pienen lahjan, ei sen sisäisen arvon tai arvon vuoksi, vaan muistoksi tästä kaikista kauheimmasta katastrofista, joka pitäisi opettaa meille turvallisuuden ensimmäisenä oppituntina ja laajentaa fellow-ihmisille ystävällinen. Peter M. Hoffman, ruumiin avaaja. Otin yhteyttä tämän artikkelin kirjoittajaan ja kutsuin hänet podcastiin. Toivon, että sain hänet kiinni yhdestä asiasta ja toivon todella, että hän sanoo kyllä, koska mikä tarina. Eikö se todella on hänen tarinansa? Lopetan tähän, mutta pidä sormesi ristissä. Okei. Jos huomaat tuossa viestissä, siellä mainittiin turvallisuus ensin. Ja Richard Nomonolla oli Milla Kaifer-kampanja julkisesta turvallisuudesta ja hän itse asiassa muutti paljon asioita, jotka olivat tarpeellisia pitää ihmiset turvassa kaduilla. Ja mitä tulee tähtiin, se metallitähti, jonka Annen isoisä sai, järjestysviranomaisten ajatus antaa merkki tai vastaava esine siviileille kiitoksena tai tunnustuksena alkoi todennäköisesti epävirallisesti. Se on samankaltaista kuin poliisiosastojen jakamat kunniamerkit, joka luulen, että se on ollut olemassa jo 20-luvulta lähtien, mutta tämä löydös toi Peter Hoffmanin takaisin tutkaani. Tiesin, että hän oli kuolonuhritutkija Eastlandin katastrofin aikana, mutta rehellisesti sanottuna en tiennyt hänestä paljon. Peter M. Hoffman, syntynyt lähellä Des Plaines, Illinois, noin vuonna 1902. Minun pitäisi sanoa juuri nyt Des Plaines, se on Chicagon esikaupunki.
Your desires alavi di kasvuli were näin sau inkyyn väestön näin mau. Hänet saas ikobo titsaks tamak maanviljely. Ei hän edinsi, joka mat Ranskasta, words Gotglow. Näistä erittäin vaatimattomista alkuista Hoffmanista tuli huomattava Sinberg. Voisi sanoa, Chicagon politiikkaan, ja se ei ole pieni saavutus. Ja sen ympärillä on hän pal on mytologia, ja maunjitauntyrjästä ja seua sitä tutkimuksisen. Ennen so bolti kernärtmäs Hoffman työskennelin ruokakauppiaan. Ja rautatievirkailija. Hänen poliittinen uransa kattoi erilaisia rooleja, mukaan lukien palvelu Cookin piirikunnan komission jäsenenä. Siellä on 1998, 1904. Valittiin Cookin piirikunnan oikeuslääketieteen tutkijaksi vuonna 1904. Ver itseään hoitsi vuoteen 1902 ja myöhemmin Cook County Sheriffin. Vuosina 1926 ja Anna Natsiu-Kors Orsikenau halus Hoffmanin juoksivu kuvernööriksi. Se on krimson tässä säkni. Ja tässä on huomioon otettava seikka. Ennen kuin siirrymme eteenpäin. Ruumiin avaajat, kimme katsomaisidrar, skat meissä vaiksiu, kun kaikki Fritzin vuosisada alkupuolelle ulkomaalaiset, eivät olin aina lääkäreitä. Olin myös yllättynyt siitä. Ruumiin avaajat olivat usein kelpoisia. Valitut virkamiehet. Ja kaikki lainkäyttöalueet eivät vaatineet lääkärikoulutusta ruumiin avauksen suorittajalta. Kyllä. Heidän roolinsa oli enemmän hallinnollinen ja laillinen. Valvoi kuoleman syyn tutkimusta. Sen sijaan, että he olisivat itse suorittaneet lääketieteellisen tutkimuksen, heidän tehtävänsä oli määrittää kuolinsyy, kuten luonnolliset syyt, onnettomuus, henkirikos vai itsemurha. Joskus lääkärin tekemien löydösten perusteella, jos lääkäri oli mukana tai muita tutkijoita. Henkilökunta ruumiin avaajan alaisuudessa olisi voinut sisältää lääkäreitä, mutta näin ei aina ollut ja se on tärkeää. Indi olisalvaint jota siimin tarkkoihin määrityksiin. Järjestelmä on johtanut moniin historiallisiin tietoihin, jotka ovat nykyisten standardien mukaan jossain määrin epäluotettavia. On tärkeää pitää tämä mielessä tutkittaessa sukupuuhistoriaasi, sillä se voi värjätä tapahtumien tulkintaa ja kuolinsyiden syitä noissa tietueissa. Lämsley Peter Hoffmanin spouse ei ollut lääketieteellinen henkilö. Kuitenkin hän oli aikin innoi från että hän yritti tehdä hyvää työtä. Kulmassa Hoffman tunnettiin aggressiivisesta syytteeseenpanostaan tietyn tyyppisiä rikoksia kohtaan, tietynlaisia homicide-tapauksia, ja nämä peristasiin Yhdysvallat ensimmäinen niin sanottu kemiallinen laboratorio. Hän palkkasi parhaat, hän löysi kokeneita patologeja ja kemistejä, ja tämä oli todella innovatiivista siihen aikaan. Hässer näl mäkkätiv roll Eastlandin katastrofi takamainingeis. Järjestää nopeasti tuomaristo määrittämään vastuun. Turvasi keskeisen ruumishuoneen uhreille. Hän on merkittävässä roolissa Eastlandin katastrofin tarinassa. Stan Shoudenan för Leishion ledisen hengokasum kursir 6.2015. Otsikko. Arkislääkäri Tristan Olin Mats, ruumiin avaaja Pete Hoffman ja hänen miehensä työskentelivät uupumatta täyttääkseen Chicagon suurimpien katastrofien vaatimukset. He marju gaksi rykmentin asevaraston ruumishuoneeksi ajatekuulleerfu lähes ytsiuatsa ruumiista. Useita tunteja balsamointi tehtiin salin yhdessä kulmassa ilman mitään estettä työntekijöiden välillä. Hinatsenek tats et sir rakitidan. Tämän vaikeuden kohtaamiseksi tuotiin valtavia pressuja paloasemalta kadun toiselta puolelta ja nostettiin kulman ympärille, missä työ oli käynnissä. Näin chinkring ja näin sen suture välittyvät tarpeet. Siihen mennessä minulla ei ole ollut aikaa mihinkään muuhun, sanoi ruumiinavaaja Hoffman aamulla, kun työ oli raskainta. Näiden ruumiiden hoitamisen ja näiden köyhien ihmisten auttamisen ongelma löytämään sukulaisensa ja ystävänsä on yksi, josta meidän pitäisi huolehtia nyt, mutta voit olla varma, että meillä on kaikkein tiukin tutkimus. Näkemiin.
Kiitos. Edellisenä päivänä Chicago Tribune, heinäkuun 25. päivä 2015. Kuolinsyytutkija myöntää traagisen joukon valtavaan morgien. Falle niissä spansianulle ja anna niiden etsiä sukulaisia ja ystäviä tulla tunnistamaan kuolleensa näillä sanoissaan. Kuolinsyytutkija Peter Hoffman puhutteli tuhansia, jotka seisoivat ulkona 2 rykmentin asevarikolla viime yönä vähän ennen 11 ja sitten ovet heitettiin auki. 20 kerrallaan ahdistuneet etsijät päästettiin suureen kuoleman kammioon. Also man krisser notsavi rivi venäi kökyrnaise kyrtselin piityngeksi ja myytsää jänssäsvöt pedmäs kenässä ulpuilla odottavat vuoroaan. Tragisia kohtauksia esitettiin loputtomissa määrin massiivisen hätämorgaan seinien sisällä. Siskot ja tyttäret kävelivät hitaasti pitkien kuolleiden rivien välissä, toivoen näkevänsä rakkaimpansa uudelleen. Toivoen, mutta ei toivoen. Aika ajoin yksittäinen huuto kertoi jonkin rakkaan löytymisestä. Usein oli vain tukahdutettu, tukehtunut, sydäntä särkevä nyyhkytys, kun äiti luhistui lapsensa ruumiin viereen. Vahvat miehet, kovettuneet tragediaan, romahtivat ja pakenivat itkien rakennuksesta, kykenemättömät kestämään tätä suurinta tragediaa. Metsmiehet löysävät vaimon, äiti tai sisar kuolleiden joukossa luhistuivat kuin naiset, ja heidän oli autettava salista muut, jotka olivat vähemmän vaikuttuneita kuin he itse. Vielä hereillä. Täällä ja tuolla hysteerinen nauru kertoi mielestä, joka oli venytetty yli rikkoutumispisteen. Miehet, naiset ja lapset liikkuivat unohtaen silloin tällöin, keitä he olivat ja miksi he olivat tulleet. Tragedia oli kirjoitettu jokaiseen kasvoihin. Tragedia, joka on kuvailun ulkopuolella. Mutta mainitsen, Peter Hoffmanin ura ei ollut ilman kiistaa. Oni Sjapsenshu 2022 Hoffman vuoden Cookin Makunin sheriffiksi. Hän oli siis edellä uudistusplatformilla. Sitoutui Cook County Jailin hallinto. Hoffman kohtasi useita korruptiosyytteitä. Veloissa ja oli Tuomittu oikeuden halventamisesta aikana. Kutstaan maakunnan sheriffiksi. Tämä vakaumus yhdessä suosimista koskevan skandaalin kanssa tietyt irlantilaiset katujengien jäsenet, jotka olivat Cook County-vankilan vangeja, hänen poliittisen uransa loppu. Muista, että tämä oli kieltolain aikana, joten se saattoi myös vaikuttaa kaikkeen tähän. Hän vetäytyi politiikasta vuonna 1996 näiden tapahtumien jälkeen. Poliittisen uransa jälkeen Hoffman työskenteli Cookin piirikunnan metsänsuojelualueen rakennuspalvelussa ja myöhemmin hän johti autokauppaa. Hän kuoli heinäkuun 30. päivänä 1940 Evanstonissa, Illinoisissa, 85-vuotiaana. Hoffmanin aikakausi ruumiin avaajana oli aikana, jolloin Chicagon lainvalvonta teacher estimate pillinyrdehauttamien ja korruptin kanssa. Hänen lähestymistapansa lainvalvontaan ja hänen panoksensa oikeustieteelliseen tieteeseen olivat merkittäviä aikakaudelle. Huolimatta myöhemmin elämässään kohtaamistaan kiistoista, Peter Hoffmanilla on tämä fantastinen suurempi kuin elämäpersoona. Mutta hans näysmys kean paljon hyvää on vuodnjysen näytelmä, jossa on myöhemmin sovitettu useiksi elokuvaversioiksi. Sitä kutsuttiin etusivuksi ja sen kirjoittivat entiset Chicagon toimittajat Ben Hecht ja Charles MacArthur ja siinä esiintyy ei niin mairitteleva hahmo nimeltä Sheriffi Hartman. Joka mi compares to Hoffmanin. Näsken sure au anbiaan, koska mielestäni se on juuri mennyt julkiseen domainiin, joten se on saatavilla YouTubessa. Se ei esitä kovin mairittelevaa kuvaa. Peter Hoffman sanoi, se on silti mielenkiintoinen elokuva katsoa, koska se on niin lähellä. Se tehtiin niin lähellä aikaa, jolloin paljon tästä tapahtui.
joten se oli tuolloin nykyinen. Joten tässä se juttu. You chatted nuachi the front page first on battle as si connasi you. Olet tietoinen siitä, että se on standardiemme mukaan erittäin poliittisesti epäkorrekti. Ei ole olemassa yhtään ihmisten ryhmää, jota he eivät jotenkin onnistuisi loukkaamaan. Kuitenkin, jos voit sietää sen, se on vielä kiehtova elämän viipale tuolta aikakaudelta. Ja mielestäni se on arvokasta. Ja on kun ihmiset jätsevät nämä asiat sellaisenaan. Älkäkä sensuroiko heitä, koska haluan tietää, miltä se tuntui silloin. Ja kuten usein käy, is to admire armnani. Hyvä varhat ajan tuli andi hyviä, ja ne on vain tietoinen. Mun mielestäni se on arvokasta, mutta ole tietoinen, että saatat olla hieman järkyttynyt joistakin tämän elokuvan dialogeista etusivulle. Takaisin Petrille. Armos Paumen solis vaiku johtuen monista syistä. Ritsissä vasten mä en ole nähnyt mitään tähän mennessä. Tarjoaa paljon vihjeitä. Millä on tanssu ina Peter Hoffmanilla maustrenäköisech. Leon jälkelisir. Heillä on todennäköisesti paljon tarinoita myös, joten et koskaan tiedä, mitä tulevaisuudessa tapahtuu. Mutta minä ajattelen, sötin sil el ojallissa Peter Hoffmanes hän crown. Kaikki mikä on sanottu Peter Hoffmanin rooli Eastlandin katastrofissa oli positiivinen ja hän auttoi monia ihmisiä. Hattu pois hänelle siitä. Ja lopuksi Peter Hoffman. Henkilökohtainen yhteys, kyllä todellakin. No, olin päättämässä tutkimukseni Peter Hoffmanista tällä viikolla. Pidin pienen tauon kaikelta tältä intensiivisyydeltä. Päätin mennä sukupuuhun, niin tehdä siellä vähän järjestelyjä. No, jotain sanoi, että katsoisin uudelleen Aski-isäni profiilia ja se olisi Chicagon haarasta perhettäni. Winfieldsin hän kuolintodistuksensa ja sen hyväksyi itse Peter Hoffman. Vähän taustaa isoisästäni. Hän oli isoäitini ensimmäinen aviomies. Et sent alansik Peggy kuntissassau andin. Kolensiu Coroner Hoffman maun aivoverenvuoto aivokasvaimen seurauksena. Mutta tässä periaatteessa tähdem niisi nainisnjonin. Hemmekä tutun, kysiä nävhävät elämät faungshutun Chicagon monimutkaisen historian verkkoon. Mukaan lukien kuiskaukset yhteyksistä tuon aikakauden irlantilaisiin jengeihin. Joten voi kasvaessani kuulin erilaisia tarinoita. Sarinain isäpuoli kuormeista. Miksi hän kuoli 27-vuotiaana? No, perhelegendaan mukaan hänellä oli tekemistä jonkin irlantilaisen jengin jäsenten kanssa. Jotain tapahtui, missä hän todellakin murhattiin yhden tai useamman heistä. Mä O'Weirfine, Tisang Finchen Setse hän on murhattu yhden omista perheenjäsenistämme toimesta. Ei, en vitsaile tästä. Ylläkin matter kentri hui äselvät year, hans year. Ja se on niin epätodennäköinen tarina, että vaikka Peter Hoffman olisi ollut siellä ja nähnyt mitä tapahtui, tai päätellyt, mitä tapahtui. Olisiko ollut jokin syy, että miksi hän ei olisi kertonut totuutta? Mä en tiedä, mutta se, että tämä... So, Shakir's Sonachens Mindugger matches Peter Hoffman Dation, ivaingissa. Mutta sain as isers solpiraisen wome, ikseemo rapiman battery jälleen. Ja sääsur edä tytystut hänen hän. Iso-isän päivät kuluit kuorma-auton kuljettajana, aiksä asui Chicagon Union Stockyardsin sydämessä. Härskiullessar hän ei ollut en asuadis kanssa, äkän oin eronnut hänstä. Hän oli vienyt lapset takaisin äitinsä taloon, joka on nykyään pikkukylässä. Jopa Aski-isäni kuolinilmoitus on, ei aivan tarkka. Jos otat sen kirjaimellisesti, näyttää siltä, että hän on edelleen naimisissa isoäitini kanssa, mikä ei pidä paikkaansa. Halusin selvittää lisää isäpuolestani ja tämä on monesta syystä vaikeaa. Ensinnäkin hänen nimensä. Ariella Tsoltepullur Erlan Fai, Ganyrlan Hau Neltsulaichiin, ei man aikern samaller nemolla. Se on haastava. Ina on erikoissalan se irlantilainen sukututkimus, joten mitä tein? Osallistuin seminaariin. Opi paljon heiltä. Sukututkimuksen esteitä kutsutaan usein tiiliseiniksi. Eikö niin?
olet kuullut sen. Gersi, askel isäni on enemmän kuin tiilinäimiä. Mä ajattelin, on aika laajentaa fanikerhoa. Se on jotain, mitä en ollut tehnyt isoisäni kanssa, joten suurtikkiin sen maniklubi on. Se on jo tunnettu sukuutkija, kirjailija Elizabeth Showen Mills keksi. Vegan muuten häneen aika paljon, ja hän keksi tämän ilmauksen, faniklubi, sukututkimuksellisiin tarkoituksiin. Hän koras sen merkitsystä, en ainastyr ätsyr askerjois äsi-isän sukunimeä, jut katselen chas asikirjojer ja breitmaamsirjoit äsi-isien faneist. Heidän ystävänsä, tuttavansa ja naapurinsa olisivat hämmästyrjälnän sensedasen tysänsi ans hygiinteist. Minkä tahansa tiedon todellinen arvo on tuntematon, ennen kuin se asetetaan yhteisöön. Konteksti. Ja säännöksessään en joka kerta kun tukaille asnaun Matt Elizabeth Showen Mills ehdottaa jotain tiedä, vaikka olenkin tutkinut tietueita ja aloittanut askiiseni sukupuun rakentamisen, huomasin, että hänellä oli ainakin yksi äpi, joka oli myös kotoisin Irlannista. Ja myös kuorma-auton kuljettaja. Sain selville, koska löysin tämän äpiukon luonnosrekisterikortin ensimmäisestä maailmansodasta. Juuri alla nauutsu voikomen ol tähän päivän mennessä pysynyt lytsän isoisän luonnosrekisterikorttia, jolla olisi paljon tietoa. Jatu mes has asu. Hänen vaimonsa, jos hän oli naimisissa tuolloin, ja hänen työnantajansa. Joten olen juuri uudelleen käynnistänyt Shakunker asi isi virin ja katson menaten nivin meidät. Ai graafin shokslor on laujakslen. Näytin aski-isäni kuolintodistuksen, erityisesti osan, jossa näkyy Peter Hoffmanin allekirjoitus. Sillä välin, mitä mä olen tehnyt, on laittaa Google-hälytys Peter Hoffmanille ja näemme mitä tulee esiin. Ja kuten monet Toisin kuin tuolta aikakaudelta. Teacher näytti nauttivan keskuksen. Jauskosi hän elämästään voisi tehdä kieton elokuvan. TV-sarja. Tai Show. pentu. Ajattele. Siitä. Joka tapauksessa kiitos, että liityit kanssani tälle matkalle ja puhun sinulle ensi viikolla. Vietää hyvä viikko. Hyvä on. Pidä huolta. Hei, siinä se oli tämän jakson osalta. Kiitos kun tulit mukaan matkalle. Wafir ja niillä tiseriu WhatsAppissa ainsasalan kaikista jaksoista. Ja tietoja käy verkkosivustollaan. Seudans das väväst flower interior fras kom. Hier et haket singerin ostamester. Savilla äänkirjana, e-kirjana, pehmeäkantinen ja kovakantinen kirja, koska minä vielä velkaa ihmisille rahaa. Ja se on minun juokseva vitsini. Mutta yksi asia, josta olen vakavissani, on, että tämä podcast ja minun kirjani on omistettu muistolle kaikille, jotka kokivat Eastlandin and free inch for cider fee. or Dasheri